Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Vasemmistopuolueet on epätoivoisesti yrittänyt nostaa kurssiaan toistelemalla papukaijamaisesti mantraa epäinhimillisistä ja eriarvoistavista koulutusleikkauksista koko oppositiotaipaleensa ajan. Tosin pari vuotta sitten hallituksessa ollessaan nämä tuomiopäivän profeetat kertoi tarinaa kipeistä, mutta tarpeellisista valtiontalouden sopeutustoimista. Siunatessa on vieläkin isompia koulutusleikkauksia. Vihreiden puheenjohtaja Touko Aalto markkinoi viestiään vihreiden puoluevaltuuskunnan kokouksessa maalailemalla uhkakuvia lasten luokkayhteiskunnasta. Aallon mukaan tulevaisuudessa duunarin lapsesta ei voi tulla lääkäriä, ja peruskouluista valmistuu vuosittain tuhansia lapsia, jotka ei osaa kuulemma lukea jatko-opintojen vaatimalla tavalla. Nämä väitteet voisi toki ollakin totta, mutta kunnon politrukin tavoin Aalto ei kuitenkaan perustele väittämiään millään tavalla. Mulla itellä herää kysymys, että mikä ihme estää suomalaista opiskelijaa hakemasta tulevaisuudessa lääkikseen? Ja eikö meidän peruskoulujen arviointijärjestelmä ole rakennettu silleen, ettei peruskoulusta pääse ulos ylittämättä jatko-opiskeluihin riittävää sivistyksen tasoa? Jos arvosteluasteikko vuotaa kuin seula, niin korjaantuuko ongelma rahalla vai nostamalla opetuksen vaatimustasoa? SCP:n puheenjohtaja Antti Rinne taas ruoski Maikkarin nettikolumnistina hallitusta perusopetuksen leikkaamisesta siinä, missä SCP:n puoluetoimistolta vaaditaan tuttuja menonlisäyksiä, kuten subjektiivista päivähoito-oikeutta. Mä en malta olla muistuttamatta Antti Rinnettä siitä, että vuoden 2014 lopulla kauttaan päättävä sateenkaarihallitus keksi siinä ihan loppumetreillä, että leikataanpa perusopetuksesta, jotta saadaan vuoden 2015 budjetti tasapainoon. Samalla tehtiin esitys, jonka mukaan lapsen oikeus kokopäiväiseen päivähoitoon poistuu, jos toinen vanhemmista on kotona. Arvatteko, kuka näette ideoitte isä oli? No, kukas muukaan kuin valtiovarainministerinä tuolloin toiminut SDP:n Antti Kahdet Vankkurit Rinne. Just julkaistuja vuoden 2015 PISA-tuloksia on myös käytetty ahkerasti osoittamaan hallituksen tekemien leikkausten loputonta pahuutta. Mutta mä muistuttaisin kuitenkin, että nykyinen hallitus aloitti toimintansa vasta vuonna 2015, jolloin toteutettiin edellisen hallituksen budjettia. Silloin valtiovarainministerinä oli, kuten jo todettiin, Antti Rinne, ja opetusministerin pestiä miehitti koko hallituskauden ajan SDP:n edustaja. Toisekseen, PISA-tulosten trendi esimerkiksi suomalaisten nuorten lukutaidossa on ollut laskeva koko 2000-luvun ajan, huolimatta siitä, että koulutuksen määrärahoja on samalla aikavälillä myös merkittävästi kasvatettu. Tämä antaa ainakin syyn olettaa, että suomalaisnuorten laskevat PISA-tulokset tai oppimisen laatu ei liity niinkään valtion budjettiin, vaan johonkin aivan muuhun. Ilman sen isompia lähdeviitteitä mä uskallan veikata sellaisia kulttuuriin liittyviä asioita kuin kotikasvatusta, julkista keskustelua, populaarikulttuuria ja oppimisen sekä koulutuksen arvostusta. Koulutusleikkaukset on ymmärrettävästi herkullinen tilaisuus tukeutua tunteisiin vetoavaan härskiin propagandaan, mutta siinäpä onkin kaikki, mitä vasemmisto-oppositio koulutuspolitiikka on pystynyt tarjoamaan. Tämä neuroottinen koulutusleikkauksilla politikointi välikysymyksineen onkin vaan epätoivosta poliittista teatteria. Säällittävä yritys heilauttaa gallupeja itselle suotuisampaa asentoon suuvaahossa räkyttämällä substanssista 5. Ja silloin kun analyysi pohjautuu tunnepolitikointiin sekä kapea-alaiseen budjettikirjan lukujen tuijottamiseen, niin esitetyt ratkaisutkaan ei silloin vastaa niihin todellisiin ongelmiin. Mä oon jo monesti todennut, että mä itekään oo erityisen innossani koulutusmäärärahoihin kohdistuvista leikkauksista. Kun me oltais voitu tasapainottaa julkista taloutta myös karsimalla tarpeettomia tukihimmeleitä ja piristää kansantaloutta reformoimalla työmarkkinoita ennakkoluulottomasti. Mutta ei ole mitään syytä lähteä leikkimään, etteikö opetus- ja kulttuuriministeriön hallinnonalalle koulutukseen osoitetuissa lähes 6 miljardin euron määrärahoissa olisi reilusti leikattavissa olevaa läskiä. Muutenkin, tämä suomalaisille poliitikolle tyypillinen tapa pitää kulutetun rahan määrää tehokkuuden mittarina on täysin älyvappaata ja tuhoisaa.
Teknologisen ja kulttuurisen kehittymisen sekä pienenevien ikäluokkien tulisi mahdollistaa entistä paremmat oppimistulokset määrärahojen maltillisesta vähentymisestä huolimatta. Siksi leikkauksia ei voi automaattisesti piettää huonona asiana, ellei joku todella konkreettisesti todista, että lisärahoitus on ainoa tapa ylläpitää koulutuksen tasoa. Mahdollisuudet kehittää suomalaista koulutusjärjestelmää taas on tällä hetkellä paremmat kuin koskaan maailmanhistoria aikana. Mutta milloin viimeksi olette kuullut poliitikoilta mullistavan koulutuspoliittisen idean? Voitaisiko me esimerkiksi luopua siitä peruskoulussa vallitsevasta teollistumisen ajan sosialistisesta tuotantolaitosmentaliteetista, jossa kaikki oppilaat jauhetaan saman lihamyllyn läpi samaa vauhtia, vaikka tasoerot oppilaiden välillä vaihtelee valtavasti? Voitaisko me luoda kouluihin ja kursseille tasoryhmämekanismi, joka antaa lahjakkaampien oppilaiden edetä nopeammin aina toiselle asteelle asti? Tällainen mekanismi vapauttaisi opettajien resursseja enemmän tukea tarvitsevien oppilaiden ohjaamiseen ja tuhoaisi samalla suomalaisessa koulujärjestelmässä syövän tavoin asuvan tasapäistämisperiaatteen, joka pakottaa lahjakkaimmatkin oppilaat turhautumaan täydet 9 vuotta valtion päivähoitolassa. Mutta oletetaanpa huvin vuoksi, että oppositioesitysten mukaisesti meidän koulujärjestelmä olisi jo valmiiksi hiottu timantti, jonka toimintaedellytyksiin ei voisi enää vaikuttaa millään muulla kuin rahalla. Tässä vaihtoehtoisessa todellisuudessa julkisen sektorin budjetti olisi silti rajusti alijäämäinen talouden vahvasta kasvusta huolimatta. Erityisesti vasemmistosta taantuma-aikana kuuluneet puheet elvytyksen aiheuttaman velan maksamisesta nousukaudella on osoittautumassa täysin tyhjiksi, kun vasemmistopuolueet huutaa hallitukselta kilpaa menonlisäyksiä siitä huolimatta, että velkaantuminen jatkuu edelleen. Esimerkiksi Vasemmistoliiton puheenjohtaja Li Andersson kyseli jo viime kesäkuussa, että miksi hallitus vielä leikkaa talouden jo kasvaessa. Samoin vihreät ja SDP vastustaa kategorisesti kaikkia leikkauksia esittämättä mitään konkreettista vaihtoehtoa velkaantumisen lopettamiseksi ja julkisen talouden tasapainottamiseksi. Ja mä täsmennän vielä, että veronkorotukset ei ole valtion talouden tasapainottamista. Ei myöskään rahan siirtäminen budjetin momentilta toiselle. Mä haluan todeta kaikille teille koulutusleikkauksista huolissa oleville nuorille ja heidän vanhemmille, että mikään yhteiskunnan osa-alue ei voi olla leikkaukselta turvassa nykyisessä taloustilanteessa, vaikka se osuisi just sinun ja tuntuisi just kuinka epäoikeudenmukaiselta tahansa. Jos Suomen julkisen sektorin menoja ei aleta välittömästi sopeuttaa merkittävästi, niin viimeistään seuraavan talousnotkahuksen aiheuttamien leikkaus- ja verotuskarkelotte alkaessamme kaikki tullaan rukoilemaan, että 2010-luvulla olisi oltu budjettitietoisempia ja leikattu enemmän. Tähän tulevaisuudessa hämmättävään todellisuuteen te voitte kurkistaa vaikka tutustumalla Kreikassa vallittavaan tilanteeseen. En mäkään haluaisi leikata. Vasemmistoagitaattorit huutaa aina kilpaa, kuinka me markkinaliberaalit vaan halutaan kuristaa köyhiä ja vähäosaisia. Mutta fakta on se, ettei meillä yksinkertaisesti ole varaa ostaa kaikille kaikkea kivaa. Olisi ihan helvetin paljon helpompaa seisoa siinä porukassa, joka silmäkään räpäyttämättä lupaa kaikille loputtomasti kultaa ja mirhamia. Mutta en mä voi silloin katsoa itteni peilistä. Niin älyllisesti epärehellisestä talouspoliittisesta kannasta siinä oikeasti on kyse. Yhteenkään kaikille jatkuvasti lisää rahaa ja palveluita lupaavaan poliitikkoon ei yksinkertaisesti voi luottaa. Sitä faktaa ei kannata unohtaa, vaikka poliitikkojen puheet just sulle luvatusta tulonsiirrosta varmasti nostaakin onnenkyyneleet silmiin. Itse asiassa nyrkkisääntönä toimii se, että mitä lämpimämmän tunteen poliitikko antaa, sitä ärhäkkäämmin hänen puheitaan ja eritoten lupauksia kannattaa kyseenalaistaa. Ainoat aidosti nuorempien sukupolvien jaksamisesta huolissaan olevat poliitikot vaatii tarvittavia leikkauksia ja julkisen talouden kestävyyden mustasukkaista vahtimista, niin taantumassa kuin nousukaudellakin. Se kannattaa piettää mielessä. No, resonoiko? Kyllä tai ei, niin muistapa jakkaa sosiaalisessa mediassa ja tilata tää kanava ja...